täällä tästä. Mä heitin tuota vessaa. Joo, tuo on tietkö kaappi. Niin, mä huomasin. Hissiä vierestä oikealle. Kiitos. Tuolla noin. Joo. Tuotko he lisää pulloa? Mihin Kalle meni? Se meni vielä käymään töissä, joten sitä ei kannata varmaan odottaa. On kiireistä elämää tällaisella johtavalla ylilääkärillä. Voi perhana. Siis tämmönen löytyi kahvilasta ja sitten mä unohdin sen tuonne mun taskuun. Toivottavasti omistaja ei ole ehtinyt kysellä tämän perään. No eikö kukaan soittanut siihen? Saiskohan tämän lukituksen jotenkin auki, että voisi ilmoittaa omistajalle, että tää on löytynyt? Mä voin kyllä pistää tosta infoa mun sen Facebookiin. Jos joku nyt tommosta romua kaipailee. Romu? Mitäs mikä tässä? No kato, kun nykypäivänä pitää kännykällä tehdä vähän muutakin kuin vaan soittaa ja lähettää viestejä. Joo. Oot sä muuten saanut niitä vielä? Mitä? Niin, niitä viestejä siltä häiriköltä. No en mennyt vähän aikaan. Mut se juttu kyllä vaivaa mua koko ajan. No en ihmettele yhtään. Musta vähän tuntuu, että Marianna on niiden viestien takana. Mut millä sitten tommosta todistaa? No toivottavasti se asia selviää mahdollisimman pian. Niin tommonen voi jäädä kalvomaan vaikka kuinka pitkäksi aikaa. Niin. Ei, mutta otetaan soppa. No sullapas kesti. Faijas mihin nukkuu jo. Joo, se oli vähän hässäkkää. Oot sä juonut? No mä törmäsin Monikaan. Käytiin yksillä. Sun ei tarvi aloittaa mitään moraalisaarnaa. Tässä on muutakin tarpeeksi stressiä. Sori. En mä tarkoittanut. Mä oon vaan ehkä vähän huolissani. Tiedätköhän se liikaa töitä? Jos kerta stressiäkin riittää. Kyllä mä pärjään. Sä kai sanoisit, jos et pärjäis. Sä voit puhua mulle. No, ois mulla yksi juttu, mikä mun pitäisi kertoa. Mikä? Se vaan, että mä rakastan sua. Sun pitäisi ehkä juoda useammin. Tuu tänne. Mitä? Eksyit sä väärään sänkyyn? No jotain sellaista. Joo. Mä mietinkin jo tossa, että mitenköhän kauan sinä ja Lari pysytty pelkkinä kämpiksinä. Olis pitänyt pistää veto pystyyn. Kyllä tää tuli vähän puun takaa mulle itellenikin. No mukavaa se on sullekin, kun lempi leiskuu. Voitko antaa nyt olla vaan? Joo, mikäs siinä? Joks Lari lähti töihin? Joo, lähti jo. Siis, otatko kahvi? Ei kiitos. Munkin täytyy tästä rientää. Ai, se on yhden asiakkaan. Tää löytyi kahvilasta. Tää viedä se sinne takas. Mä voin viedä sen mennessäni. Ja höpö. Mähän on menossa töihin sinne. Etkä sä mitään tekosyitä tarvii mennäksesi tapaamaan Laria. No, mutta jos mä vien sen suoraan poliisilaitokseen. No kun Lari sanoi, että se laittaa ilmoituksen nettiin ja etsii omistajaa. Hei. Ja luulisin, että noin kiireisellä miehellä olevan paljon muutakin tekemistä, kuin kuskata tällaista kännykkää ympäri kaupunkia. Mut ei mitään muttia nyt, Kalle. Alas mennä töihin siitä.
Mukavaa päivää. Samoin. Tossa. Kiitti. Nyt on sun tilaisuutesi. Mikä? No varmistaa se, että onko tuo se, joka lähettelee niitä viestejä Eliaksen nimissä. Siis mäkö meen vaan suoraan kysyä sieltä? Sä soitat siihen numeroon, josta niitä viestejä tulee. Ja jos Mariannan puhelin soi, syyllinen on selvä. Ei ne viestit tuu sen numerosta. No ei tietenkään. Jos mä olisin ahdistelija, niin enhän mä nyt niitä omasta puhelimestani lähettelis. Sillä täytyy olla joku toinen kännykkä sitä varten. Sano mun sanoneen. No, pitäisikö Mariannasta aina mukana? No eihän sitä nyt mitään haittaa ole, jos kokeillaan. Marja, hei. Tee se sun ja Kallen takia. Onks kaikki hyvin? Tuleeko sulle vielä jotain? Ei, kiitos.